Koloni on tukkone. Taitaa tulla ukkone. Mitä jos ei tuu? Mitä jos ei tuu? Tulis edes lapsilisä. Mitä jos ei tuu? Mitä jos ei tuu? Oi, oi, oi. Juna lähtee 4:00. Kas VR tulee 5:00? Mitä jos ei tuu? Mitä jos ei tuu? Sille sen naamaa päin. Mitä jos ei tuu? Mitä jos ei tuu?